Morjentti siellä pöytään ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja kausi 2022 on nyt valitettavasti päättynyt ja meidän miesten joukkueen osalta se päättyi harmittavaan välierätappioon Helsinki Wolverinesia vastaan. Ja, tai siis Wolverines Blue. Ollaanko tarkkoja, ettei mene sekaisin liigajoukkueen kanssa. Tietää. Tosiaan kerrataan vähän mennyttä kautta ja kauteenhan me lähdettiin tietenkin Rautamaljan voitto mielessä, eli siis kakkosdivisioonan mestaruus mielessä silmissä ja tavoitteena, mutta valitettavasti jälleen kerran näin kävi, että välierään pysähtyi sitten meidän taival. No, Helsinki Wolverines Blue joukkue meni sitten ihan päätyyn asti. Heillä oli finaali sitten Pirkkala Spartassia vastaan ja voittivat sen ottelun ja se on ollutta, se on mennyttä. Sitä turha murehtimaan. Sieltä on hyvä ottaa opiksi. Tiedetään nyt mitä parantaa taas ensi kautta varten ja tiedetään mitä tai siis valmennusjohto tietää. Enhän minä tiedä vielä. Mä vaan pelailen. Itse tiedän kyllä henkilökohtaisesti mitä minun pitää vielä parantaa tälle näin. Että voin olla sitten ensi vuonna taas entistä parempi. Siitä tosiaan hyvänä asiasiltana, niin kyllä suunnitelmissa on pelata ensi kausi jälleen jenkkifutista. Se on se legendaarinen lausahdus, että vielä yksi ennen viimeistä. Joukkueen pelaajisto varmaan jollakin lailla muuttuu. Meillä on tullut toiselle paikkakunnalle muuttajia ja sitten mahdollisia valitettavasti nappulat naulaan lyöjiä, mutta aika näyttää, sitä en tiedä. Hyviä juttuja tulossa. Ensimmäisenä heti tulee, mikä tulee mieleen, niin 12.9. eli 12. päivä syyskuuta meillä alkaa peruskurssi. Jos yhtään kiinnostaa jenkkifutis, vaikka sä et lajista tietäis sinänsä hirveästi mitään, mutta oot vaikka kattonut, oot kuullut kaverilta, niin tuu ihmeessä kokeilemaan. Siis se on aivan mahtava ponnahuslauta tulla meidän joukkueeseen ja päästä siihen lajiin sisälle. Ja vaikkei sua niin sitten loppujen lopuksi kiinnostaiskaan joukkueessa pelaaminen, niin tuu käymään peruskurssilla. Tuu liikkumaan, liikkumisen ilosta. Se on oikeasti aivan mahtava homma. Allekirjoittanut, minä pyrin olemaan paikalla mahdollisimman paljon, varsinkin kameran kanssa, koska eipä tässä nyt oikein mitään muutakaan jenkkifutikseen liittyvää ole. Se siitä. Sitten naisten joukkueeseen. Naisten joukkue pelasi järjettömän hienon kauan. Onnittelut. Northern Lights naiset, ykkösdivisioonan mestaruus, toisen kerran peräkkäin. Nyt kahtena vuonna peräkkäin on tullut mestaruus Ouluun. Mä muuten laitan tässä linkkejä siihen alle, eli sieltä löytyy kotisivut, sit löytyy meidän miesten joukkueen Instagrammi ja naisten joukkueen Instagrammi. Ja jos yhtään kiinnostut siitä peruskurssista, niin mä laitan suoran linkki siihen vielä, niin ei tarvi lähteä itse etsimään silleen. Kyllä se sanoo, että se täällä. Mä laitan suoran linkki siihen, niin käy lukkeen lisää ja pistäpä ilmoittautuminen. Suosittelen. Niin naiset voitti tosiaan, ja mikä naisten kaudesta tekee uskomattoman, niin se oli tappioton kausi. Ne ei hävinnyt yhtään peliä. Täysin voittamattomina finaali. Ihan koko kausi. Ei yhtään tappiota. Ja mikä vielä huikeampaa, niin jos ei ihan väärin muista, niin naisten joukkuetta vastaan tehtiin vain ja ainoastaan 18 pistettä koko kautena. Onneksi olkoon naisten valmennukselle. No, se siitä, se menneistä, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Palataanpa nyt sitten siihen. Elikkä peruskurssi, se on alkamassa nytten 12. syyskuuta. Tuu paikalle edelleenkin, jos ei käy, niin on tuosta pienestä mainospuheesta selväksi, niin tuu paikalle. Minä aion olla siellä, totta kai varmaan on yksi ohjaajista, ehkä itsekin reenaan, kameran kanssa pyörin, bla bla bla, sitä sun tätä. Mitä tälle kanavalle nyt sitten vähän tapahtuu, niin nyt otetaan pikkusen paussia. Mä hiljalleen tässä parantelen omia vammoja. Aina kauan aikana tulee jotakin pientä vaivaa, vähän polvea sattuu. Nyt ehkäpä isoimpana, niin mulla taisi jotakin tänne kylkeen tapahtuu, en tiedä yhtään mitään, mutta pitkään aikaa ei pystynyt kunnolla oikeaa kättä edes nostelemaan. Niin nyt sitten parannellaan ne, ruvetaan reenaamaan hiljalleen salireeniä, aloitellaan mahdollisesti lenkkeilyä. Kyllä, aion olla hullu. Ehkä käyn lenkille. Ollaan rehellisiä.
Joukkueen treenit jää tosiaan varmaankin sitten tauolle jossakin vaiheessa. En tiedä missä vaiheessa, valmennusjohtaisin tietää tarkemmin, mennään sen mukaan, mutta kanava pitää nyt hetken aikaa taukoa. Tänne ei varmaan hirveästi tuu mitään, joten pahoittelut siitä. Mutta saman tien kun alkaa peruskurssi pyörimään, niin alkaa videoitakin tulemaan. Ainakin pyrin siihen, en mene luppaamaan mitään. Se on tavoitteena. Elikkä peruskurssi. Sen jälkeen alkaa varmaan meidän omat treenit pyöriin, minun henkilökohtaiset treenit pyöriin. Kaiken lisäksi mulla alkaa vielä tosiaan opinnotkin. Siinä muuten kämmäsin. Ilmoittaudun vain yhdelle kurssille, en itse opintovuodelle. No, virheitä sattuu, niistä opitaan, suoritetaan tää, katsotaan sitten myöhemmin. Mä taas ajaudun aivan vähän nyt. Eli, boom, keskity. Eli, peruskurssi alkaa. Pyrin ottamaan teidätkin sinne mukaan, pääsette näkemään. Omat treenit, eli minun henkilökohtaiset treenit pyörii. Tai hiljalleen alkaa pyöriä salitreeniä, sun muuta. Ehkä kuvaan niitäkin, en tiedä. Sitten varmaan joukkuetreenit alkaa tässä jossakin vaiheessa. Pyrin ottaan teidät sinne matkaan mahdollisimman paljon. En mene luppaamaan edelleenkään mitään, mutta pyrin. Sitten tulee tauko. Sitten alkaa taas ja sitten mennään kautta kohti. Ja katsotaan mitä me sitten on. Mitäpä muuta? Ei kummallisempaa. Tulkaahan moikkailemaan muuten striimeihin. Mä striimailen satunnaisesti, mutta suht aktiivisesti Twitchissä. Siihenkin löytyy linkki tuolla alhaalla. Pelaile erilaisia pelejä. Tulkaahan juttelee, jos kiinnostaa. Eipä siinä. Vielä kerran onnittelut Oulun Northern Lights -naisjoukkueelle. Hienosta kaudesta, tappiottomasta kaudesta ja ennen kaikkea ykkösdivisioonan mestaruudesta. Siinäpä se. Laittakaahan peukko ylöspäin, ottakaa kanava seurantaa ja käykähän myös ottamassa Northern Lightsin molemmat Instagramit, eli miesten joukkueen ja naisten joukkueen Instagramit seurantaan. Sekä käykähän ilmoittautumassa peruskurssille, käykää lukkeen nettisivuilta lisää, laittakaa rohkeasti ilmoittautumista sisään. Hei, sehän rimmas. Koska allekirjoittanut voi sanoa, että silloin kun mä aikoinaan aloitin jenkkiputiksen, niin ei ollut mitään peruskurssia. Mä menin vaan suoraan joukkueen mukaan ja that's it, se oli siinä. Niin, peruskurssi, aivan mahtava juttu. Sitä kautta on tullut tosi paljon meillekin pelaajia. Tarvitaan enemmän, tulkaa rohkeasti. Aivan huippulaji, en voi mainostaa yhtään sen enempää. Siihen loppuu aivan huippulaji, pieksää kaikki muut lajit 100-0. Palataan, sitten kun palataan, heitetään tässä vaiheessa Hellurait universumille ja seuraavaan kertaan. Moro!